Teetin tämän, kun mä huomasin, että tämmöisiä on, ja Jeppis oli mehujää alun perin Pietarsaaressa, ja Jeppis oli myös paikallis ilmaisjakelulehti, jonka, ja suomenkielinen, jonka kirjoitusvirheet oli aivan legendaarisia. Ja tietenkin Pietarsaaressa asuessa lapsena jo oppi, että peruna on potatis, niin edespäin. Se on muuttunut tuo päivärytmi päälailleen siitä, että mähän lukiossa alkoi yövalvomiset, että niin kuin, mä menin 4:30 nukkua aamulla, että mä siihen asti niin kuin, tein biisejä ja kuuntelin levyjä ja lueskelin ja sitten nukuin 2 tuntia ja vartin ja nousin kouluun. Ja sitten ekoina Tampereen vuosina vuosituhannen vaihteessa, niin mä aloitin työt vasta 10:00 illalla, niin kuin biisintio ja muu. Joo. Ja sitten mä tein 7-8 asti aamulla ja sitten mä nukuin jonnekin 3:30, että ehtii vielä Swamp Musiciin katselemaan levyjä tai Kelaan tai jonnekin, että on niinku virastoaikaa vielä. Tai keikkamyyjä luokse, kun sieltä saa sitten kahvia, ja mikä on selvää säästöä. Mutta sitten se vaihtui toisinpäin se rytmi, mikä ei sinänsä haittaa, mutta jotenkin musta on jäänyt sellainen fiilinki, että yöllä tulee erilaista tekstiä. Tai siis nuoruudessahan tuommoiset ulkoiset tekijät voi vaikuttaa, mutta eihän sitten myöhemmin, niin se on ihan sama, että missä sitä on, niin halutunlaista tekstiä tulee sitten kuitenkin. Joo. Kohtuullisen pienen irvistelyn jälkeen. Työpisteessä on enimmäkseen nuo työmapit ja äänilevyt. Ja jonkun mielestä on suuri rikos niin kuin laittaa kirjat värijärjestykseen ja lisäksi korkeusjärjestykseen. Toiset harrastaa vain korkeusjärjestystä, mutta mä harrastan kumpaakin. Ja tästä näkee myös sen, että on tämmöisiä niin kuin hankalia, kustantajien kannattaisi varoa tämmöisiä niin kuin hankalia ristivärisiä kirjoja, mistä ei aina sitten osaa sanoa, että mikä oikeastaan on niiden hallitseva väri. Tuossa on tietenkin merkittävä Palsan päiväkirja, kun mä luin sen 16-vuotiaana. Sen jälkeen mä ymmärsin, että mun oma päiväkirja, niin sen pito on ollut täysin hukkaan heitettyä, koska mä en ole kertonut oikeastaan mitään olennaista. Siinä tulee semmoinen niin kuin elämänhallinnan illuusio, kun pitää yllä päiväkirjaa. Että on mulla sitten välillä ollut sellaisia jaksoja, että ollaan oltu vähän niin kuin kalenterin varassa ja en mä sitä mitään painetta viitti ottaa, koska on tähellisempiäkin hommia tehtävänä. Nykyään on valtavasti rockikirjoja, niin mehän oltiin oikeastaan niin kuin pitkälti soundikirjojen varassa 80-luvulla. Noiden hankkiminen on ollut sitten ihan mielenkiintoista. Ja nämä suomalaisen rockin tietosanakirjat, niin ne oli aina melkein Rovaniemellä niin kirjastosta, niin minun tai jonkun kaverin lainassa. Tuntuu, että kukaan muu ei niitä lukenut, mikä on tietysti omahyväisesti sanottu. Eli ei totta. No mulla on tietysti se, että pitää olla aina kansipaperi, mielellään ensimmäinen painos. Että jostain syystä mä ajattelin, että mun pitäisi ruveta keräilemään eri painoksia Alistair McLeanin Jääasemat Zebrasta. Tämähän oli merkittävä teos, jota ei koskaan luettu, jota ei koskaan ollut olemassa kellään. Että siellä piripäät vääntää vuorokauden ajan juttuja ja sitten jotkut koulutytöt on pantu litteroimaan nämä jutut. Musta se oli kauhean kiinnostavaa silloin 15-vuotiaana. Mä rupesin heti salanauhoittamaan kavereita, että niiden keskustelua sitten mä litteroin tai peräti translitteroin, eli niin kuin murre merkinnän tarkkuudella älähdyksiä ja ölähdyksiä. Tämä kirjahan tulee ihan itsestään. Tämähän on helppoa hommaa. Se on vähän niin kuin blues-jami, että ideana hyvä, mutta ulkopuolisen silmissä niin erittäin puuduttava. Ja sittenhän me tehtiin ehkä vähän Warhol-fiiliksellä jotain VHS-elokuvia paljon. Ne oli niin kuin ilmaisia harrastuksia kuitenkin ja siihen aikaan aika on niin paljon. Nykyään on se, että ei niinkään, että aika on rahaa, vaan rahaa on aikaa. Että pystyisi rahalla ostamaan itselle semmoista aikaa, että tässä kuussa teen ainoastaan aaltopahviaskarteluja. Että voisi niin kuin ostaa itselleen semmoista pöljäilyaikaa. Tämä renki, joka on nollapisteen semmoinen, sehän tuli Warholilta tietenkin sekin, että toistossa on tehoa, että niin täytän maailman rengeillä.
sitten mä olin 16-vuotias, mä jotenkin tajusin, että joo, renki, tää on aivan mahtava, että nyt mä en tee enää koskaan mitään muuta kuin renkejä ja tuotan kymmeniä tuhansia renkitöitä niin, että maailma hukkuu. Ensimmäisenä Rovaniemi hukkuu niihin ja koko Suomi hukkuu, että pelkästään samaa aihetta. Mutta sarjakuvahahmoksi renki ei oikein istunut koskaan, se tuntui jotenkin yksitasoiselta, jolla ei ole muuta sanottavaa kuin, että mulla on kossupullo käsijarrun vieressä ja Renaultin takakontissa palaavat tuo hirveen lihaa, otatteko pojat? Okei. Pisara ja lammas ykkönen ja kakkonen, niiden kannet on lähes samanlaiset. Niin se on symmetrinen lammas, jonka muoto on ikään kuin tähtikuvio. Tämmöisenhän pystyisi tekemään digitaalisesti helpostikin, mutta tämä on tehty Pink Floydin levyn kansien tapaan niin täysin manuaalisesti. Kaveri oli ottanut valokuvan lampaasta ja sitten mä suurensin sen tietokoneen ruudulla. Sitten mä teippasin leivinpaperia tai jotain muuta kuultopaperia ja piirsin sitten sen läpi näin. Valokopioin sen ja mä puolivälistä sitten leikkasin sen paperin näin. Kiinnitin sen peilikuvan ja sen normaalin puolikkaan yhteen. Kiinnitin tämän paperin tähän ja sitten harpilla reijitin. Kiinnitettiin telineeseen näin, jolloin valo tuli alta, savua tuli myös alta. Ja se kuvattiin täältä päältä päin, eli tässä on sitten se lopputulos. Että aina kun asia voi tehdä vähän vaikeammin, niin sitten siitä tulee niin hyvä fiilis. Tehdä, kyllä. Joo. Niin siinä huomenna ilmestyy Herttomiesten digisinkku, joka on tietysti vain niin pienenä näkyvä digisinglen kansi. Oli se idea, että mä olin tekemässä Rubikin kuutia, että mä päätin piirtää tasopintana. Näitä kuvituksia on käytetty 0.DVD:llä. Näin toki on noin pieni alunperin. Juu, mä käytin vinylisinglen kantta näissä aina kaikessa, mikä sitten tietenkin kostautui, kun niistä ruvettiin tekemään vinyli LP:n kokoisia. Ja tuossakin on korjattu sitten myöhemmin tuo pisara, joka siihen on tullut mahlanjuoksuttajan kansi. Alkuperäinen idea tuli silloin, kun me tehtiin lumilabyrinttejä lapsena. Ja sitten mä keksin, että voihan olla tämmöinen spiraali, että sitten se kääntyy, että siltä pääsee niin kuin pois sieltä ratojen välistä. Ensimmäistä kertaa pelissä oleva jahtaja ei olisi tajunnut, että mä oon tehnyt tämmöisen jatulintarhan, josta pääsee vielä poiskin. Siellä nyt on tietysti muutama nollapistekansio, päiväkirjat ja C-kasetit tuolla ylhäällä, muistikirjalaatikkoja. Tuolla on diudaukkasettimastereita, mitä ei ole koskaan vielä saatu tuotantoa. Ja siellä on sitten jotain CDR, kuten jotain nollapisten keikkoja siltä ajalta, kun ihmiset teki CDR:iä. Mutta sitten esimerkiksi nyt, kun mä oon ollut tekemässä sarjakuva-albumia, niin täällä Tigerista saa 4 eurolla tämmöisen kivan piirtämisalustan. Se ensin mä teen lyijykynäsysteemit, sen jälkeen mä teen isot viivat ja sen jälkeen viimeisenä mä teen varjostukset. Matalan kynnyksen tekeminen, että täällä on systeemit sitten aina lähellä. Tärkein tussi, mitä koskaan mulla on ollut, on tietenkin pilotin kuitukärkikynät, jota tää on 01, mutta jostain syystä mä 12-vuotiaana piirsin 08. Se oli suuri oivallus jossain vaiheessa, että pitää olla millin paksunen ja vaikkapa 0,5 ja sitten 0,1 ja 0,05, että sitten voi saada syvyyttä jo tuolla tussikärjen touhuilla. Ja sitten se, että vielä semmoista hyvin sileää tekniikkapaperia sitä varten, että milloin tulee rapidon aika. Rapidot on aina murheellisia kyniä, koska ne on aina tukossa, järjettömän kalliita. Tässä mulla on kuitenkin toiveikkaasti täysin käyttämätön 0,13. Koulussahan oli tää maksamme velkaa -tyyppinen laveeraus. Laidasta laitaan, että hulluna pitää käyttää vettä. Sitten mä mietin, jostain syystä keksin, että niin kuin, miksei voi vesivärimaalausta harrastaa sillä tavalla, niin kuin, että ei juuri lainkaan vettä ja suurin osa pigmenttiä.
varsinkin Jerkusen kannessa, niin se tärkein pinta on se valkoinen. Mulla lähti 7 bändiä ollut Pietarsaaressa. Ja se jatkui sitten luontevasti Rovaniemellä, kun löytyi Vakiläkkölä ja Matti Kettunen, Hannu Stark, myöhempi Hannibal, että niin kuin tehdään kotiäänityksiä ja sitten semmoista leikkiä, niin kuin bändin leikkimistä. Ja sitten kun Nollapiste alkoi, niin se oli tietenkin mahtavaa, että nyt niin kuin voi tehdä kunnolla nuotteja kirjoittaa. Mä olin musiikkiluokan käynyt, niin mä osasin nuottikirjoituksen. Tässä on nyt tämmöinen pitempi 13-minuuttinen sävellystä. Siellä kuitenkin nyt näkee tuolla tavalla tämmöisenä heti niin kuin nuottikuvan, että mitä siellä tapahtuu. Svart Recordshan on ruvennut julkaisemaan Nollapistettä vinyylinä muutama vuosi sitten, mutta se on erityisen hauskaa, että niin tämä meidän kakkosdemo ja kolmosdemo vuodelta 1993 julkaistiin tuplavinyylinä. Että näin sitä mennään kasetilta vinyylille. Sinne on saanut tätä ajankohtaista kuvitusta myös sijoitettua. Ei ilmestynyt ja Neulanen Jerkunen EP ja LP oli ensimmäiset julkaisut sinne 1994. Sama katkelmallinen tyyli jatkui sitten Muoviantaa periksissä 1995. Ja jossain mielessä vielä ekassa soololevyssä Liimatan bän äli vuonna 1996. Mutta sitten muutoshan tapahtui tässä oikeastaan 1998 vuoden simpukka-amppeliin. Eli tässä alkoi olla enemmän tarinallisuutta ja myös vähemmän semmoista värikkyyttä, joka veisi huomiota pois. Ja tietenkin sitten Suljettu oli selvästi tarinallinen levy. Tavallaan mun ensimmäinen romaani. Proosarunous, mitä 02 tuli avainlaistu kirja, niin sitähän mä tein jopa 94 vuodesta lähtien. Se oli pitkä juttu se, mutta se, että ensin pääsin edes tuohon Simpukka-amppelin ja Suljetun kertoviin teksteihin, niin se oli hyvin vaikea kehitys nimenomaan 97 vuonna, jolloin nämä molemmat levyt oli jo tekeillä. Ja mä kirjoitin järjettömän paljon liuskoja yhä uudestaan ja uudestaan kirjoituskoneella, että mä löytäisin, että mikä tässä on tärkeää. Eli se oli hyvin hankalaa eikä mitenkään luontaista mulle, mutta mä ajattelin, että on pakko mennä eteenpäin johonkin suuntaan tai muuten meidän tuotanto jää semmoiseksi hupaisaksi alaviitteeksi käsittämättömien nopea leikkauksisten sanoitusten musiikkina. Ja mä ajattelin, että voisihan sitä, kun on kuitenkin tämmöinen formaatti kuin äänilevy, korvan kautta tarjottava informaatio, niin se olisi hukattu resurssi, ellei sitten myös sanoisi jotain, jos kerran jotain sanottavaa vähitellen tulisikin, että ei mitään epämääräistä kieltä, ei mitään sumuista runollisuutta, vaan jokainen sana palvelisi sitten sitä asiaansa. Kyllä se on hävytöntä, että nuo meidänkin myyntivinyylit, niin niissä on se sellofaani päällä. Mutta sitten, että nyt on viimeinen aika levyteollisuudelle niin kuin tehdä esineitä meille classic rock papoille, joilla on niin kuin joku man cave jossain ja mahdollisuus ostaa jotain viesaa boksia, jossa on mukana joku anuskuulat, saatana, joka on sävytetty sen levyn kannenväri. Että niin kuin, ei enää niin kuin 90-luvulla syntyneille, ei ne tule ostamaan semmoisia. Niin. Nyt vielä pystyy tunkemaan niin kuin joka levystä multiboksit. Viime vappuna, siis viime tarkoittaa 19 vuoden vappuna Jorman kanssa, oli puhe, että mä tekisin soolokeikan tuolla Herttoniemi Blockpartyssä. Sitten mä googlasin, että Herttomiehet, onkohan semmoista olemassa? Ja sitten Google tarjosi, että tarkoititko heteromiehet? No siinähän on saman tien biisin nimi ja sisältö. Sitten mä kirjoitin äkkiä semmoisen biisin. Koska Nollapiste ei nyt keikkaile ja mä haluan tehdä bändi keikkaa, niin Herttomiehet on mahtava väline siihen, että pääsee bändisoiton touhuun pitkästä aikaa. Kyllä mulla on ainakin tarkoitus tehdä lisääkin biisejä enemmän kuin nämä kaksi, mitä meillä on tähän mennessä. Ja mä oon tietenkin Jorma. Jorman pitää olla tekemässä myös biisejä, koska muuten tämä vaikuttaa soolohommalta. Ja mullahan on se periaate, että soolon levyjä tulee vaan 10 vuoden välein. Että 26 aikaisintaan tulee soololevy, niin jos sitä ennen Herttomiehet levyttää jotain, niin siinä täytyy olla Teemun jousikvartetto sävellyksiä ja Jorman kurevaikutteisia tuulahduksia. Tai jotain. Mutta kuitenkin se, että pääasiat siinä ei ole vaan nyt vain mie Liimatta.
asioita. Jousikvartetto sävellys 4 oboelle. Mielellään. Joo, nyt tässä poikkeusaikana on pitänyt vaimolle antaa tämä pöytä. Että mä oon kirjoittanut sitten tuossa sohvalla huonossa asennossa, missä ehti sitten jo oikea rannekki mennä huonoon kuntoon. Ja sitten kun oli vielä jotain ihottumaa tässä oikeassa ranteessa, mä menin sitten apteekkiin, niin kun, että mulla olisi tämmöistä ihottumaa täällä. Sitten mulla on lisäksi tämä rannekipi ja sitten oli vähän semmoinen, että siinä siis runka paljon fiilinki, että lähtee oikean käden ongelmien kanssa, mutta se... mä luulen, että mä vaan niinku huomaamattani kirjoitin heikossa asennossa ja tämmöisenä kuolemaa lähestyvänä ikämiehenä, niin ei enää paikka pysy kunnossa ilmeisesti. Avainlastu oli konekirjoitustekstiä, itä-saksalainen Rheinmetall kirjoituskone vuodelta 1958. Sitten mä sain isältä Pietarsaaren sellutehtaan vanhan PC:n vuodelta 88. Mä sain sen alkuvuonna 2000 ja sitten mä rupesin siirtämään näitä mun konekirjoitusliuskoja sitten niin kuin kirjoitusohjelmaan, joka oli Ami Pro 93 niminen ohjelma. Tietokone tietysti nopeutti asioita, mutta sanotuksia mä en ole ikinä tykännyt kirjoittaa tietokoneella. Eli siinä mä oon käyttänyt kirjoituskonetta tai sitten kynää ja se etu siinä, että kirjoittaa sanotukset käsin on juuri se, että jos korjaa jotain, niin ne polut on näkyvissä. Et ne alkuperäiset lauseet on näkyvissä, vaikka mä yliviivaisin ne, mutta jos se sanotus tuntuu menevän huonoon suuntaan, mä näen kuitenkin, mä voin palata siinä paperilla takaisin, että mistä mä lähinkään. Kun taas sitten tietokoneella kirjoittaessa, niin sitä vaan tulisi tuhonneeksi sitä tekstiä.
avainlasta tuli tämä ensimmäinen idea oli mulla, että se pitää näyttää niin kuin Suomen viralliselta almanakalta. Ei se nyt ihan sen näköinen ole, kun se on isompi, mutta mä myös halusin, että siinä käyttää helvetika-fonttia. Kustantajan vitsi oli sitten se, että myös itse tekstissä sisällä käytetään helvetikaa, mikä ei tietenkään heille ollut mikään normaali ratkaisu. Ja tässä, koska ollaan totuttu siihen, että levyillä on piilobiisejä, niin tämä oli kirja, jossa oli piilobiisejä. Eli täällä oli sanotuksia tällä toisella puolella. Tämän piti näyttää, tai tähän näyttää kiinni joltain 60-luvun pamfletilta, vähän niin kuin kaukokare, tähän on tultu. Kolmas kirja, Muovikorvo. Mä halusin siihen muoviämpäri, että tehdään tämmöinen torttapotortta kanssa, että siinä nyt on sitten ämpäri. Tuohan on oikeastaan kiinnostava tämä sivuhistoria, että VSO lähti julkaisemaan vielä tämmöisenkin kirjan, missä on levyttämättömiä sanotuksia 20 vuoden ajalta. Jeppisten ulkoasu oli sitten itsestään selvä, että mikä voi olla niin kuin masentavampaa kuin koulukuva. No ei mikään, sen takia kannen täytyy olla nimenomaan koulukuva. Ensimmäisen Jeppiksen kohdalla mä en lainkaan pitänyt päiväkirjaa. Ja siinä mielessä se olikin Jeppis kakkosta helpompi tehdä, koska Jeppis kakkosessa mä pidin päiväkirjaa, mutta sitten mä halusin pyristellä sitä päiväkirjaa niin kuin verkosta pois, että kohti romaanimaisuutta, että hylätä se tarkin totuus silloin, kun tarina voisi olla herkullisempi. Siksihän ne on romaaneja, koska niissä mä oon yhdistellyt asioita. Tavallaan Jeppisten idea oli olla siinä mielessä epädramaattisia, että niissä ei tavallaan tapahdu mitään sen kummempaa kuin elämän kulku. Eli siellä ei ole niinku räjähyksiä ja takaajokohtauksia vain siksi, että se olisi lukijalle jännittävämpää, vaan että lukijan tavallaan täytyy hyväksyä se, että ne on tuommoista niinku tasapaksua lorotusta. Ja toinen asia, joka oli paljon hankalampi Jeppisten kohdalla, oli se, että kun se on lapsen näkökulma, että miten se 7-vuotiaan vielä osittain satumaailma saadaan niin kuin huomaamatta kasvatettua siihen 14-vuotiaan selvästi jo murrosian puolella olevan niin kuin havaintomaailmaan. Että siitä ei missään vaiheessa tulisi semmoinen tökkäys, semmoinen jälkiviisaus, vaan että se olisi semmoista vähän niin kuin kypsymätöntä. Mm, että se, että mä tajusin, että pitää kirjoittaa sillä tavalla kypsymättömästi, niin se vei 20 vuotta. Mä yritin kuitenkin Jeppiksiä kirjoittaa jo 90-luvun alkupuolella. Ja heti kun muutin Tampereelle 96, niin mä ajattelin, että nyt mä aloitan tämän Årtiondet Jakobstad käsikirjoituksen. Ei se lähtenyt. Että mä sain ne asiat sinne kyllä, mutta se ei tuntunut missään. Se kerronta ei. Ei, se ei vetänyt yhtään. Se, että mä kerron, että ollaan pommisotaa venetsialaisessa, niin että tästä on imu pois. Ja sitten mä tein aina jotain muuta. Eihän mä nyt voi vuosiksi jäädä jumittamaan jonkun yhden käsikirjoituksen kanssa. Sitten pitää tehdä jotain muuta. Pitää tehdä nollapisteelle levyä ja semmoista, mikä niin kuin lähtee helpommin. Tämän kirjan teko oli kauhean hauska sikäli, että pääsin kerrankin tekemään tämmöisen niin kuin Alistair McLean-tyyppisen arktisille seuduille sijoittuvan jännärin. Ja tämä kansi-idea oli mulla se, että on kaksi saarta. Ja yleensähän niin kuin kartat kuvataan pilvettömänä päivänä, mutta voisiko olla semmoinen, että kartassa on tavallaan yö. En tiedä kuinka hyvin se välittyy tästäkään, että kartassa on yö, mutta se oli kuitenkin se ajatus, että se olisi niin kuin jännittävä. Vähän niin kuin, että Ankkalinnassa on aina kesä, paitsi silloin kun on joulujakso. Se oli keväällä 10, kun me oltiin just muutettu tänne ja meillä oli 1-vuotias poika ja sitten mä ajattelin, että munkin täytyy lyödä korteni kekoon niin kuin tai niin kuin rahan ansaitsemisen kanssa, että mä en voi tehdä vaikeakielisiä pienen piirin kirjoja lopun ikään, että nyt täytyy tehdä semmoinen jännäri, joka räjäyttää potin. Ja sitten mä yhtäkkiä keksinkin yöllä tämän rautanaalan pohjaidean ja sitten rupesin kirjoittamaan sitä lyhyin lausein, niin kuin kyseessä olisi tämmöinen halpahintainen lattea viihde jännitysromaani, mutta se oli semmoinen tietoinen kuitenkin, nyt täytyy päästä niin kuin pitää niin kuin hypätä seuraavalle portaalle. Se on se tullut kauppoihin, Rollo, joo. Ja sehän paistaa sieltä kuin kipeä sormi. Se jatkaa näiden Jeppisten karmaisevien kansien linjaa. 94 syksyn koulukuva. Vanhan polven rovaniemeläiset puhui roista, mutta ei mistään rollosta. Mutta se rollo tuli justiin meidän sukupolven aikana 90-luvulla
jotkut puhuu jopa Oulusta Ollona hetken aikaa 95 tienoilla. Niin, miksi tehdä asiaa vaikeammaksi? Totta kai kirjan nimi on silloin Rollo. Tuleeko Manse? Ei tu, vaan tulee, niitä tulee kaksi, toivottavasti ei kolmea Tampere-kirjaa. Ensimmäisen nimi on Markka-aika. 96-01 on tarkasteluaika, eli Suomen valuutta vaihtuu euroksi heti 02 alussa. Ja tietysti se, sen aikainen pennittömyys, ainainen rahattomuus. Et siinä on kaksi merkitystä sillä nimellä. Ahaa, mä oon unohtunut nämä näköajan kursivoida. Nythän minä tekisin sillä tavalla, jos sillä enää olisi mitään väliä. Katsotaanpa, onko nuo latinankieliset eriteleikkejä tarkoittavat sitaattipätkät. Ne on siellä kivasti, kato. Siellä on toimittaja on ollut hereillä. Niin, tai sitten kun viimeisessä vaiheessa suoraan palstaan tehtiin vielä 250 korjausta, niin voi olla, että mä oon itse sen sitten, että kursivoidaan. Kustannustoimittajan kanssa käydään keskustelua niin kuin muutamaan otteeseen, ja yleensä mä teen ensimmäisen version näyttämättä sitä kellekään, ja toisen version mä lähetän kustantajalle. Sitten me tavataan, puhutaan siitä, hänellä on korjausehdotuksia, sitten me kirjoitan kolmannen version, sitten nähdään taas hänellä jotain. Sitten mä teen neljännen version, yleensä viides versio on sitten tuota, että ollaan jo palsta taitossa. Toisin kuin Jeppikset, jotka on jatkuvasti niin kuin minä muodossa, niin Rollohan on tämmöinen, niin kuin mä oon mieltänyt, että kuoroteos. Että täällä on sitten niin kuin saattaa joku kaveri yhtäkkiä, että hänen kommenttinsa johonkin tapahtumaan, niin sitten häntä kuullaan siinä. Se johtuu ihan siitä, että tässä niin kuin maailma, Suomi aukeaa sillä tavalla, että siellä alkaa tulla ihan oikeita tunnettuja ihmisiä niin kuin vastaan. Niin olisi tuntunut jotenkin oudolta, että tämä olisi ollut edelleenkin sitten niin kuin romaanin nimeä kantava. Se ei tuntunut jotenkin oikealta. Se, että tämä on niin paksu, niin johtuu osittain siitä, että tämä niin kuin raportoi myös mikrohistoriaa. Eli yrittää tavoittaa sitä 90-luvun henkeä ja 90-luvun henkeä Rovaniemelle. Niin jos tämä olisi vain autofiktiota jonkun Knausgårdin tai muun tuota, niin tapaan, niin silloin tämä ei ehkä ensinnäkään niin kuin päätyisi tutkimuksen lähteeksi, jos ajatellaan, että miten elettiin Rovaniemellä 90-luvulla tai näin. Mun mielestä se ulottuvuus ja todistusvoima, niin kannattaa niin kuin, sitä ei kannata kieltää, koska varmasti tällä oma semmoinen on. Nämä vanhaa hyppyrimäen anturat, niitähän on tuolla Majavatien puolella kans entinen teline, samantyyppinen, mistä Henrik Tikkanen kirjoitti Majavatien kirjassaan, kun se asui siinä. Se joi punaviiniä keittiössä ja näki aina, kun laskijat lähti, mutta se ei koskaan nähnyt sitä lopputulosta. Mun radiohistoriahan on semmoinen, että keväällä 14 mulle soitettiin Yle Puheelta, että kiinnostaisiko mua tulla tekemään radiosarjaa, että siihen on niin kuin muutamakin tyyppi sitten, heillä oli pyydetty näitä Yle Puheen kesää. Mä sanoin, joo, voi mä tulla. Ja sitä ensimmäistä kautta ei ollut mitenkään kirjoitettu. Mulla oli joku tukisana liuska, että käväsepä tässä aiheessa.
Ja sitten mä puhuin, mitä mieleen tuli, että jos se flow lähti liikkeelle, niin mä saatoin pitkäänkin sitten seikkailla siellä pusikoissa ja metiköissä. Ja sitten mulla oli kuitenkin se lista, että mä näin sieltä, okei, että jossain vaiheessa mun täytyy päästä tuohon. Yhtenä päivänä mä nauhoitin 2 jaksoa ja mä olin aivan lopussa sen jälkeen. Se oli ihan se, niin kuin, semmoinen keskittyminen, se vie voimat. Mä olin jo kello 13 kotona sitten Ylestä. Ja mä en voinut mitään tehdä niin loppupäivänä, mitään järkevää ainakaan. Mutta sitten, kun multa nyt tilattiin nyt 20 keväällä uusi jakso, koska ensimmäinen kerta oli ollut semmoinen, silloin 6 vuotta aikaisemmin se radiosarja oli ollut semmoinen, että nyt karhun pihkatappi lähtee niin kuin big time. Mä voin puhua mitään tahansa ja mä en ole puhunut mitään niin kuin aikaisemmin. Mutta nyt sitten, kun tekee uutta sarjaa, en mä nyt ruvennut vanhoja jaksoja kuuntelemaan, että mitä kaikkea mä oon siellä puhunut, niin koska mulla ei ollut semmoista työrauhaa entiseen malliin, kun koulut ja päiväkodit oli kiinni, niin mä jouduin kirjoittamaan sitten niitä jaksoja hyvinkin pitkälle. Vähän improvaraa piti olla ja sitten mä päätin tehdä myös musiikit sinne väliin, että okei, Yle Puhe, siellä voi olla musiikkia, mutta mieluummin ei, ainakin mun mielestä, että puheradio on hieno asia. Mä sitten kotona kaivoin jotain kasettinauhoituksia tai sitten äkkiä sävelsin ja sanotin jotain biisejä ja nauhoitin niitä, kokosin niitä biisejä, jotka sitten rytmitti sitä kerrontaa ja toisaalta ei tarvinnut kirjoittaa niin paljon puhetta. Että tuntui ihan ylellisyydeltä, että tänä vuonna ei tullut kuin radiosarja ja 750-sivuinen kirja.